cocotinha. Tchê, pai! Joo, niin kun se on mulle tapaista, niin pitää aloittaa aina mun aloitukset tuttuun tapaan. Siitä on taas kulunut, tai jotenkin tuntuu, että olisi kulunut niinku jo jonkin aikaa. Mä tässä samalla siivoilen, vähän pitää pölyjä pyyhkiä, niin aina on kivempi olla tikku koneella. Joo, anteeksi. Et saa. On hyvä. No niin, tässä on taas mennyt mitä kuukausi, niin ei nyt vittu ihan. Nyt ihan tarkistetaan. Laitetaan Tampereen Tero tuo taustalla. Laitetaan se hevo helvettiin. Tampereen Tero. Ei jumala, älä muuta tee Joo, moi. Mä halusin puhua teille tänään niin kuin masennuksesta ja miten se on vaikuttanut mun tähän YouTube-kanavaan. Ja se on vaikuttanut aikaa paljon. Huomasitte, että sitä ei Ootte huomannut sitä tai että. Joo, mun on pitänyt puhua tästä monta kertaa. Mä oon kuvannut periaatteessa tämän klipin monta kertaa. Mutta kun se tulee aina silleen esille, että musta tuntuu täällä. Että te tuutte ymmärtää sen ihan väärin. Mä nyt tässä alkuun haluan sanoa, että mä en hae mitään sääliä, mä en hae mitään niinku semmoista kommentoikaa enemmän tai katsokaa mun videoita enemmän. Mä haluan vaan puhua niinku, että yleisesti masennuksesta, miten se on vaikuttanut tähän mun kanavaan. Ja mennään asiaan. No, siis back in the days, mä oon kiinnostanut vittuakaan oikein, että kuinka paljon mun jengi katsoo videoita. Ja silloin siis katsoi, jos katsotte mun vanhaa kanavaa ja mun vanhoja videoita, niin niissä tuli niinku kymmeniä kertoja enemmän kommentteja ja näyttökertoja. Todella iso huomattava ero. Mut mä tein siis alun perin uuden kanavan sen takia, kun mä sain tän uuden kameran ja sitten mä halusin niinku, mulla rupes pikkuhiljaa näyttökerrat niinku tippuu. Se ei silloin siis mua haitannut, mutta mä halusin, että se on niinku jotenkin synkässä mun tilaajamääriin ja näyttökertoihin, tiedätkö te? No mä ajattelin, että miksenpä tekis uutta kanavaa. Se vanha jää sinne ja sinne voi tehdä silloin tällä jotain kontenttia, jos haluaa. No, mä sitten tein uuden kanavan ja se on nyt lähtenyt, miten lähtenyt käyntiin. Mä en niinku silloin taas haitannut, miten se lähti käyntiin, mutta tämähän tuntuu uudelta ja tuoreelta. Mutta sitten mun elämässä tapahtui vähän pieniä muuttuja. Mun äiti sairastui syöpään, mulla meni koulu- ja työjutut vituiksi ihan kusipää homman työnantajan takia. Oli siis ihan perseestä, jotka tietää sen keissin, niin ne ymmärtää. Niin joo, näin siis kävi. Sairastuin masennukseen. Äitini sairastui syöpään, joka on nyt siis vähän paremmassa kunnossa. Mutta siis silloin oli aika, siis tällöin kun mä masennuin, niin oli aika synkät fiilikset, oli aika paska olla. Niin siinä tapahtui sitten sillä tavalla, että se masennus rupesi vaikuttaa muhun niin kuin mun harrastuksissa ja arkielämään todella paljon. Mä vihasin itteni, siis sillä tavalla, että mä pidin itteni looserin. Kaikki mitä mä teen, niin mä oon joko huonontunut niissä, en osaa ollenkaan tai silleen. Niin voitte sitten kuvitella, kun tulee tähän mun 7-vuotiseen harrastukseen, niin näkyy, miten muut joko kehittyy koko aika, jos niin kun tilaajamääriä ja tämmöisiä voi katsoa edes kehityksenä, mutta kumminkin sanotaan edistyy, pääsee ns. Korkeimmalle, jos nyt näin haluaisin katsoa, mä en haluaisi, näin ajatella. Ja sitten nyt tulee muuten Rasmus. Niin, tuuksä puhuu iskän kaa kameralle. Mä en nyt haluis kuota tässä. Sä nyt pilaat mun avautumisvlogin. Tuut heiluttaen siihen perissä. Se mitä mä tässä niinku sitten haluun kans sanoa heti, että mä en niinku vertaa itseeni muihin. Mä en oo sitä tehnyt ollenkaan. Mutta se mikä mua tässä ehkä häirittää, että mä vertaan itseeni back in the days. Elikkä siis nyt unohtakaa kokonaan se, että mä vertaisin itteni muihin, vaan mä vertaan siihen, että mulla on ollut back in the days 11 päälle 11 000 tilaajaa ja monta kymmentä kertaa enemmän kommentteja jokaisella videolla melkein. Nykyään on hyvä, että jos niitä tulee edes yksi, mutta
Näin ei olisi haitannut mua ennen, mutta sitten sen masennuksen jälkeen rupesi kaikki tommonen niin kuin tulee mulle esille. Mä rupesin huomioimaan tommosia asioita. Ja mulla on vielä sen kanssa niin kuin oppimista paljonkin, että mä en kattele niitä. Sen takia välillä tämän videon kameran ottaminen on niin kuin vaikeaa, koska mulla on käytännössä semmonen fiilis, että mä näen tähän jonkin verran vaivaa ja aikaa ja tuskin se edes ketään kiinnostaa. Ennen, siis tää ei mua haitannut, mutta ainakin mun terapeutin mukaan tämä on masennuksen yksi niitä perusoireita. Se on vähän tällaista, mutta nyt mä haluan tähän loppuun siitä mainita, että se on mulla menossa parempaan suuntaan. Mun elämä on toivottavasti menossa eteenpäin. Tässä itse asiassa katsellaan semmosia mahdollisia työkuntoutus- kautta työharjoittelujuttuja, että se nyt vähän riippuu. Pitää vielä tehdä kaikkia lääkärissä käydä ja kaikkea tämmöistä. Ja tässä on kaikkia hakemuksia. Siinä menee vielä kuukausia, että ne menee eteenpäin, mutta suunta on eteenpäin, niin se on se tärkein juttu. Että katsotaan, mitä siitä tulee. Mutta mä haluan, että te rakkaat katsojat, jotka vielä siellä katselee, ja ne, jotka on tullut katselemaan tätä videota, niin mä en ole lopettamassa missään vaiheessa. Ellei nyt mulle tule jostain sitä joku johtopäätös tai että mä päätän lopettaa, mutta ei, mun ei tehnyt ikinä missään kohtaa lopullisesti lopettaa. Välillä mietin, että pitäisikö vaan pitää taukoa tai ottaa tämä aihe esille, mutta mä nyt toivon, että tämä tuli esille sillä, että te ymmärrät, että mä en hae tässä mitään huomiota tai mitään semmoista tuolla asialla tai niin kuin, mitenkä sen sanoisi, teen sääliä. Mä haen pitemminkin ehkä sitä niin kuin, että mä sain tämän puhuttua. Sain niinku julkaistua tämän, niin sitten tiedätkö, että se on mulle vähän niinku terapeuttista. Ja tää on nyt niinku laajempi käsite, tää juttu, itteensä niinku tietyllä tavalla katsominen ja omia suorituksia katsominen, eikä vaan niinku sitten liittyen YouTubeen. Mutta mä käytän nyt tässä niinku tätä esimerkkinä. Ja kyllä tää vähän liittyy tähän aiheeseen, mun YouTube-kanava kumminkin, niin ehkä se on hyvä sitten täällä ottaa esimerkkinä. Mutta joo, sen takia on yksi syy, miksi mä oon kanssa vähän enemmän tehnyt niinku striimausta. Jos ette tiedä vielä, niin mä striimaan vähän aktiivisemmin nykyään www.twitch/ranzoboy. Tuossa se mun nimimerkki. Käykää ihmeessä Twitchissä kattoo ja seuraamassa, niin pääsette sitten katsomaan meitsin striimejä. Mutta siinä on kans vähän samat jutut. Totta kai mä katson, mullakin siellä ei ole mitään niinku suuria katselijakuntia 2-5 parhaimmillaan tai niinku keskimäärin. Niin mutta mä haluan sanoa, että se ei mua niinkään haittaa. Kyllä se ehkä mä myönnän, joskus saattaa turhauttaa, jos oot nähnyt aikaa ja vaivaa johonkin juttuun ja on tosi hiljasta. Mutta mulla on siellä niin hieno ja suuri, mahtava, pieni yhteisö, joka on niinku tukenut mua niinku monella tapaa. Ja ne on mulle siellä kavereita. Kaikki, jotka tulee mulle siellä höpöttelee, on mulle instant niinku kavereita, koska niiden kanssa on se, tiedätkö, live-kommunikointi siinä menossa. Tai mä tiedän, onko se nyt ihan live. No ehkä sinänsä. Siitä tulee hyvä fiilis ja oikeasti paras tapa, mitenkä mua voi tukea ja saada hyvän fiiliksen, kun tulee esimerkiksi striimeihin modottaa ja höpöyttää, niin siitä on, se on oikeasti niinku, se on ihan superia. Se on mahtavaa. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin mä halusin nyt tän teille jakaa ja nyt se on jaattu ja mä otan tän heti eritteitä, tän saa pois päivänjärjestyksestä. Jään jännityksellä odottaa, että mitä te niin. Mutta mä haluan tähän loppuun vielä sanoa, että te ei tarvitse tähän todellakaan kommentoida tai mihinkään mun tuleviin videoihin mitään, jos te ette siltä tunnu, koska en mäkään hirveän monen videon kommentoi. Mä nyt halusin vaan saada tän out of system, niin ehkä täällä sitten älytään, että haista masennusvittu, sä et